Mä yrittäisin jostakin löytää semmosen näkemyksen kraanaveden ja pohjaveden ero. Siis pohjavesi ja lähdevesi, eikö se ole suunnilleen sama asia? Jotain kuitenkin paitsi, että lähdevesi on hapettunut. Niin, siinä on se. Se on hapettunut ja sitten pohjavesi on taas niinku hapettumaton, eli se on niinku tavallaan semmoisessa raakatilassa. Tuossa on nimittäin eduskunnan edessä yksi kaveri nyt nälkälakossa sen takia, kun pohjavedet on menossa myyntiin. Juu, ja siinä on hirveät hässäkät. Siellä on sähköpostia tullut ja Oulun seudulla on menossa melkoiset hässäkät. Se on jostain pohjoisesta se vesi, mikä aiotaan nyt myydä. Oulun lähellä jossa. Kai se on nyt arvokasta kuin öljyä. On, tulee olemaan. Se tulee olemaan kuule semmosessa arvossa, että puhdas vesi ei ole tosiikaan. Joo, ja tää justiin se, että kun harva tietää, mikä ero on hanasta tulevalla vedellä ja sit pohjavedellä. No joo, eli pohjavesi on vapaassa tilassa tuolla luonnossa, vesisuonissa, maaperässä, hiekkakentissä ja tällaisissa, missä nyt ylipäätään vesi voi kulkea, joskus kallion sisässäkin halkeamissa. Ja sitten tämä hanavesi, niin siinähän on kaikenlaisia niin kuin pH-tasaamisaineita ja levittymisen estoaineita ja kalkkia tällaisia, että se ei niin kuin muhahtele tuolla vesitornissa ja semmoisissa lämpimillä kelillä. Eli niitä ei voi silleen terveydellisesti verrata suoraan toisiinsa, vaan jos kahdesta pitäisi valita, niin kyllä pohjavettä joisi. Siis elämän kannalta niissä on ero. Huomattavasti, koska jos pääsee pohjavettä juomaan varsinkin lähteistä, niin se on ihan eri juttu kuin esimerkiksi hanavettä. Ja taas hanavesi on terveellisempää keskimääräisesti kuin pullotettu vesi. Taas kun muovimaisia aineita muovipullosta liukenee siihen, se on suhteettoman kallista vielä siihen, mitä se sisältää. Mm-hmm. Joo, tää onkin uutta, että se muovikin liukenee niistä pulloista. Mutta se on lasipullossa? Sitten se on tietysti terveellisempää ja kuinka pitkään tämä vesi on ollut lasipullossa, niin se on ihan juttu sinänsä ja kuinka puhtaana se on pakattu. Niin sehän ratkaisee sitten, että sillä ei ylimääräiset bakteerit eikä sun muut pääse niin kuin lisääntymään. Tässä puhuu nyt Kalevi Riikonen ja hänellä on ehkä muutakin tietoa veden olemuksesta. Voisitko jotenkin kommentoida sitä, mitä teet? No sanoisin näin, että 12 vuotta olen Suomessa edustanut yhdessä muutamien muiden kanssa niin tätä puhtaan veden käsittelyn teknologiaa ja siinä sivussa joutunut perehtymään tämän veden muun muassa muistiin ja veden rakenteeseen ja on selviä näyttöjä muun muassa Tieteen Kuvalehti 2007 nelosnumerossa oli pitkä juttu vesi elämän perusta, jossa käytiin läpi myöskin tämä energinen puoli ja muistaakseni kerrottiin sillä tavalla, että 17 eri tavalla voi vesi jäätyä, niin se kertoo sitä, että vesissä on eroja. Se on molekyyleistä kiinni sitten. Ja molekyyliryppäistä ja myöskin siitä, että kuinka isoja molekyyliryppäitä klusterirakenteessa muodostuu, niin samalla tavalla vesi voi olla semmoista, sanoisinko, notkeampaa tai vähän niin kuin jäykempää ja onpa jotkut päässeet niinkin pitkälle, että havainneet, että voi olla eri värisiä vesiä, eli niissä on spektrin värejä havaittavissa, niin kuin sateenkaarta katsellessa huomaamme, että siinä on 7 pääväriä. Samalla tavalla on myöskin vapaassa tilassa olevassa vedessä havaittu olevan niin kuin 7 eri väriä punaisesta violettiin. Voisiko se olla niin, että nämä elintarvikeyhtiöt ja muut on ymmärtänyt senkin arvon ja jahtaa sitä, saa käsittelemätöntä hyvää vettä sieltä pohjasta, hinnalla millä hyvänsä? No aivan varmasti. Samalla tavalla kun öljy on nyt hyvin kysyttyä tavaraa maailmalla, niin tulevaisuudessa tulee olemaan puhdas vesi. Elintarvikelaatua niin kuin, tarkoittavaa puhdas vesi, niin se on jopa kultaakin kalliimpaa jossain vaiheessa.
Ja tästä on kai nyt syntymässä taistelu, seuraava suuri sota. Niitä on jo käyty. Aseellisia selkkauksia on muassa USAssa ollut maanviljelijöiden ja sitten näiden muiden välillä. Muun muassa Los Angelesissa monessa muussa paikassa niin pumpataan tavattomat määrät vettä kaupungin käyttöön, jopa huvipuistoihin, vesialtaisiin, kun taas tarvittaisiin niin kuin kasvien kasvatukseen kuivilla alueilla. Luonto kuihtuu, luonnonpuistot kaatuu kohta Suomessa, jos tätä menoa annetaan mennä. Niin saattaa kyllä valitettavasti käydä, mutta toisaalta niin on myöskin havaittavissa, että sateen määrät näyttää lisääntyvän, koska tuo sulaaminen, jäätiköiden sulaaminen on niin kuin kiihtynyt, niin siinä on niin kuin vähän semmoinen korjaava hätäapu toistaiseksi, mutta kuinka monta kymmentä vuotta tai sataa vuotta sitä kestää, niin se on taas toinen juttu. Asiaa seurataan. No aivan varmasti. Nyt laitettiin vesipulloon jotain pillereitä, se on varmaankin tuota ihan laillista kamaa luulisin. Perokka joutuu turvautumaan lääketehtaan tavaraan, kun on loppu noit tuliaiset heinävedekät. Se oli varmaan parasta viinimarjamehua, mitä on koskaan juonut. Lähiradio 100.3 Helsinki. Olen yllättäen asuntovaunussa Suomen parlamentin edessä. Onko tämä kaupungin mailla vai valtion mailla? No joo, että tämä on kaupungin tietä, piha-aluetta tällä hetkellä, missä joo, on. Joo. Äsken oli Itämeri-kokous ja kuulin, että yrittivät häätää tästä pois. Joo, että siinä oli 9 päivää kesti niin se ruljassa ja niin tuli sitten lopullinen selvyys. Että, tai en tiedä, onko se lopullinen selvyys, mutta joo. Nyt ei ole ainakaan 2 päivää poliisina häirinyt. Joo. No, mitä ne halusi tietää, kun ne tulee? No, ne tulivat sanomaan, että mä olen laittomasti tässä paikan päällä ja sitten ne alkoi selvittelemään sitä ja ne antoi vaan suullisen määräyksen, millä ne kumosi tämän minun kirjallisen mielenilmoituksen, jonka olin antanut jo tammikuun alussa. Ja mä jäin sitten odottelemaan sitä kirjallisena tätä kirjallisen päätöksen kumoamista ja siitä käytettiin jopa sitten voimaa, tarpeenota voimaa, että siinä kerrettiin jo pidättämäänkin ja mä en ole vieläkään saanut sitä kirjallisena sitä poliisilta odottamaani lausuntoa. Ja sitten kun ne ei pystynyt 7 päivää, ne yritti itse, ja sitten kun ne ei pystynyt itse poistamaan, sitten sanoi, että kaupunki on käsken. Kaupunki tulee ja nostaa nosturilla tämän vaunun sitten mereen. Mutta sitten tuli apulaiskaupunginjohtajalta Saurilta tuli sitten tieto, että he ei ole semmoista käskyä koskaan antanutkaan. Eli sitten poliisi vielä yritti, kun ei saanut viikkoon pois, niin yritti vielä valheen kautta saada pois, mutta jäi kiinni siitäkin. Ne potkii ovia sisään, missä tykkäävät, jos ei niille saa rajoja. Muuten, mikä tämän asian aihe on nyt olla tässä? No miten mä nyt sotkeennun, niin se liittyy Karvialla olevaan Pohjankankaan pohjavesialueeseen. Et sitä kautta mä lähdin niinkö selvittämään sitä asiaa ja sitten omat tutkimukset johti siihen, että nyt ollaan kovaa vauhtia, tai siellä ihmiset kertoo, että 20 vuotta on pakkolunastuksen uhalla otettu maita haltuun ja puolustusvoimien käyttöön. Joo. Ja sitten itse jatkoin sitä selvittelyä, mikä tämän taustalla on, että kun luonnonsuojelualue, että miten armeija voi sinne hävittäjä alkaa laskeuttamaan ja muuta, niin selvisi, että siellähän on ihan selvästi yksityiset yritykset, Altia, Valio ja Atria muassa, niin rakentamassa yhdessä pikkufirman kanssa vesiputkeja sinne maailman, tai Suomen toiseksi suurimpaan pohjavesiesiintymään. Ja tämä ei ole mikään sotasalaisuus, se on Karvialla. Joo. Ja Karvia on Satakunta. Se on joo. Kaikista parhaita, jos haluaa itse tutustua siihen, niin löytyy Lakeuden Vesi Oy. Eli tämän pienen firman, pienen firman omilta sivulta löytyy sellainen kuin Karvian hanke. Ja tässä he esittelee tätä omaa hankettaan. Ja samaan aikaan on sitten toiminut Metsähallitus puolustusvoimille, ottanut maita haltuun. Ja niitä on nyt 20-30 tapausta, kun on ottanut maita haltuun. Ja sitten on maksettu vielä, ensin uhattu, kun ei ole suostuttu myymään. Ja sitten kun on uhattu, on suostuttu myymään, niin on maksettu niin hirveitä summia, ettei kukaan pysty yliostamaan. Ja tätä on, karvialaiset on ihmetellyt sitä. Ja nyt tämä edellinenkin, hänellä rakennettiin talo valmiiksi sinne, että kun luovut näistä maistaan ja ja ne on sitten ihmetellyt sitä, että mikä tämä homman nimi on, ja sitten kun minä siihen sotkeennun, niin minä jatkon ihmettelyä ja tulin siihen tulokseen, että tämä on ihan järjestelmällinen ympäri Suomea koskeva yksityisten pohjavesialueiden yksityistämistarkoitus. Niin ihan selvä strategia. Ja siinä on jo armeijakin jollain tavalla
ikään kuin turvaamassa tätä riistoa vai? No joo, et sehän se niin hurjaa onkin, että saman aikaan kun Suomen armeija valtaa yksityisiltä ihmisiltä maita, niin Atria ja Altia rakentaa vesiputkia siitä samaa linjaa. Et kyllä se niinkö, kyllä tää niinkö niinku, miten tätä nyt sanois, niin koominen ja älytön tilanne, että kyllä tämmösen täytyy olla kanssa selvitys, jos on karvialaiset sitä jo 20 vuotta selvitellyt, eikä vieläkään ole selvinnyt ja 30 on jo juotunut luopumaan maista. 8 on jäljellä. Ja sit se vesiputki, olisiko se tarkoitus veden ottamiseen vai mihin se on tehty? No se on, se Seinäjoen kaupunki on myös siinä mukana. Ne on rakentanut sitä nyt 84 kilometriä ja 4 kilometrin päässä on se kohde X, mihin heidän tietoisen mukaan ollaan menossa. Niinkö, ja ne on nähtävästi ottanut sitä välitäkin sitä vettä, mutta se on likasta, on menossa sinne puhtaampaan. Ja siinä on kaupunki ja siinä on vaikka mitä. Ne löytyy kaikki sieltä näitä lakeudenveden omilta sivuilta, ne, ketä tässä hankkeessa on takana. Ja sitten on yksi semmoinen erikoisuus, ennen, koskaan ennen maailmassa tapahtunut, on se, missä minussa heräsi niin se syy, miksi olen tässä. Eli tähän suomalaiseen pohjaveteen on sovellettu elintarviketurvallisuusstandardia ISO 22000. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että nyt suomalainen vesi on ensimmäistä kertaa jonkun maan pohjavetenä turvallisesti kuluttaa missä maailman valtiossa tahansa. Aha. Eli se on myytäväksi tarkoitettu. Joo, joo. Ja sitten on, anteeksi, mä vielä sanoin, että sitten huomasin juuri muutama päivä sitten, että on tämmöinen vesifoorumi perustettu 27.4. viime vuonna muistaakseni, mikä on 3 ministeriön taholla, korkeakouluja, yliopistoja, tutkimuskeskuksia, yksityistä sektoria tutkimassa, perustettu vesifoorumi ja yksi heidän keskeisiä asioita on veden kansainvälinen myynti. Mm-hmm. Ja sitten kun mä ajattelin, kun tuo valtiovalta, kun sillä on strategiset suunnitelmat tällaisten tulevaisuuden pohjavesien, mitä on tiedetty jo 10 vuotta, että ne on tulevaisuuden öljy, niin mikä se on se Suomen linja, tämä valtiohallintovallan linja meidän tulevien maailman puhtaampien pohjavesien varalta? Mikä se on se linja nyt tässä laman ja kurjuuden ja köyhyyden keskellä? Että minun lapsi nuorin on 4 kuukautta, se elää tässä maassa 80 vuotta. Mitä se juo? Ostaako se sen Valiolta kaupasta? Juoko se tota paskasta hanavettä yhä, mikä sairastuttaa täälläkin tänä päivänä norovirusta? Vai mikä se on se linja ja suunta tällä valtiovallalla? Ja kun mä oon tätä selvitynyt, niin mä oon huomannut, että se on täysin läpimätä. Niin, linja taitaa olla se, että se on karvian maista ja maailman vesistä. Kyllä, ja varsinkin Suomen vesistä. Suomi. Tämä ohjelma oli uusinta vuodelta 2010. Ja nyt ne vesilaitokset ovat toiminnassa, mistä puhuttiin tässä. Tulevat sodat varmaan käydään veden takia ympäri maata, maapalloa. Vedestä käydyt sodat ei ole pelkkää tulevaisuuden asia. Ne ympäröivät meitä jo nyt. Kiistoja siitä, miten käsitämme ja koemme veden, käydään jatkuvasti.